yhdeltä. Niin, no kyllähän mä sitten kerkeen. Mulla on tossa tommonen pieni keittiövaaka, millä mä voin mitata teille pusseja. Ja voitte ostaa semmosen määrän kuin haluatte. Ei tarvii enää yö. Puukon sai eteläpohjanmaalainen käteen. Saattaa sitten katketa. Hupsis. Hupsis. Se paksu pysyy niin se siive takana. Ja se ajattelatko se ultraautolan kamma? Kunhan se penaa tulee, niin katsotaan mitä teemme sitten maalia. Taaks jos tähän lattiaan tulee vähän maalia? Tää on terapeuttista hommia. Ei tästä Eliaksen aina olla räätymässä. Elias on vaan meille tänään melkein kaikki pulkit. Saanko puolet kaikista apurahoista, mitä Oulun kaupunki tässä haussa antoi? Tulee.